saatana siihen oksentele, perkele, kun naapurit kattoo! Jana, häätö tästä! Ei nyt oot kunnolla. Jumalauta, jätkä vaan kelassa ja sossussa käy. Mä sentään käyn työstä! Kyllä ne sun työt tiedetään. Susta ei oo mihinkään! Huora! Oikee umpihuora! Ja painu sinä vittuun siitä! Paina meidät huora! Ota sen kohta! Täällä loppuu! Kerjäämi! On perkele! Äiti, anta! Kyllä se on nähty! Ei ookaan nyt äitillä rahat, kun ne sattukin jäämään nyt sulle! Joskus mullekin antat. Anna se 50 tänne! Ei ole! Odota, niin me saadaan rahaa. Täällähän ne on. Avaimet, saatana! No missä ne rahat on? Ei ole rahaa. Anna nyt, et sä edes pajasta välitä. Ei ole minun poika. Tässä on. Ja pennyä käydään näistä. Vie huora, saatana. Jari, hei. Äiti joutuu nyt lähteä työmatkalle vähäksi aikaa. Mut kyllähän sä pärjää. Iso poika oot jo. Ja mä lupaan kyllä. Ihan varmasti mä soitan. Heti kun mä oon tullut perille. Ja äiti laittaa jääkaappiin sulle vähän ruokaa, niin kyllä sä sieltä löydät. Tässä on sulle vähän taskurahaakin, niin voisit ostaa jotain hyvää itsellesi. Vähän kattelee sun paikkaa. Vittu oli tiukka paikka kassalla, kun meinas tölkki tippuu. Onneksi kysyit just se suklaapatukan hintaa. No kyllä mä vähän tsekkasin, kun muijaa koki hintaa. Mä saasin just hihaan esiin hyvin. Ei sulla ois mitään syötävää, vois maistua vähän olusen kanssa joku. On. Mut sä laittu jääkaapin täyteen safka. Vittu kundit. Tarvittiin tulla oikeeseen mestaan. Onks sun mutsis vielä pitkää väkä? On kai se vielä muutaman päivän. Missä se on? Työmatkalla. Työmatkalla. No, et taida tietää oikein kuvioita vielä. Mä voisin ehkä opettaa sua. Jos mä nyt otan sut tähän jengiin. Kai sä juot olutta? Juon. Mitäs nää? Nää on jotain mutsin nauhoittamia juttu. Ei sulla mitään kovempaa kamaa? Ei oo. Jättikö sun mutsi sulle fyrkkaa? Jätti.
Mulla on sit vielä 100. No silleen kyllä hirveän pitkälle pötkitä. Kato, kun jos mä rupean opettaa sua, niin sit saattaa aiheutua jotain kuluja. Kai sä ymmärrät sen, että jos sä tuut tähän jengiin, niin sä et petä mua. Jos sä petät mut, niin sun mutsis ei enää tunne sua. Mut kyllä mä tiedän, että suhun voi luottaa. Tässä on vielä sellainen homma, että ennen kuin sä tuut kuvioihin mukaan, niin sun täytyy selvitä yhdestä kokeesta. Mistä kokeesta? No pelihenki on se, että sä et kysele vaan sä tottelet. Sä tiedät tämän homman. Joo.